Sitten ollaan lähtemässä matsiin. Hiljaisuutta pyydetään hallista ja tuomari antaa aloituksen hetken päästä. Siellä on jo Bratsauskis, Liettuan sentteri, valmiina numero 5 ottamaan ja ykköskulmassa numero 3 Pasarauskas ja sitten vasemmalla numero 8 Tsipolis. Ja Suomella luonnollisesti Honkanen keskellä, ykköskulmassa Eronen ja sitten seiskakulmassa vasemmalla Mattila. Ja Liettualla aloitus, Tsipolis ottaa pallon sinne seiskakulmaan. Tolpan juureen vasemman tolpa kuulee. Sieltä lähtee Tsipoliksen veto ensimmäinen ja hienosti Honkanen nappaa sen siitä Suomen kolmospaikalta. Ja sitten Eetu Eronen ottaa siihen ykköspaikalle oikean laitaan ja pompottaa keskelle. Ja varmasti Bratsauskis sentteri Liettualta ottaa pallon. Ja sitten oikeasta kulmasta, ykköskulmasta pomppua ja pahaa pomppua tulee sieltä Liettualta. Tietenkin Pasarauskasilta ja sitten Mattila 7 maalia Slovenen verkkoon aavella ja kova veto lähtee sinne kohti ykköskulmaa, oikea kulmaa, Liettuan kulmaa, mutta menee veto ohi ja sitten taas Pasarauskis. Pasarauskas ja huti menee siihen keskelle, menee Honkaselle, Honkasen pompottaa keskelle ja hakee pallon ja oikean laitaan Eroselle. Eronen sitten sieltä oikeasta laidasta ykköskulmasta ristiin ykköskulmaan Liettualle ja pallo keskialueelle, sentteri. Pasarauskis käy hakemassa pallon ja antaa sitten Bratsauskis ja Pasarauskikselle sinne ykköskulmaan ja sitten Honkanen jälleen pompottaa keskelle, antaa vasempaan tunnustelevaa peliä. Liettuakin tietää panokset eikä lähde hötkyilemään liikaa hyökkäys. Sitten hieno veto Mattilalta siihen Liettuan kolmospaikalle, pomppaa siitä laitapelaajan polvesta pallo yli maalin ja oli lähellä siinä Suomen johtoasema. Erinomainen veto Mattilalta. Sitten Tsipolis seiskakulmasta vasemmasta laidasta. Kova veto Eroselle siihen Suomen ykköskulmaan, Eronen hienosti paikalla. Ja Eronen ykkösestä. Ja sinne menee vitoseen, Liettuan vitoseen, pallo yli keskirajan ja Suomen puolelle ei saa Liettua haltuun palloa ja Suomi saa uuden heiton. Ja Eronen ottaa pallon oikeassa laidassa, vie sen Mattilalle. Mattila ottaa siitä Honkasen paikalta keskeltä vauhtia, Honkanen väistää hieman ja keskeltä kova veto ja maali. Se on yläkulmassa, se pomppaa siitä yläkulmaa. Suomi siirtyy 1-0 johtoon, kun 33 sekuntia on ensimmäistä puoliaikaa pelattu. Se oli hieno veto, rauhallinen veto. Kyllä se lähti siitä Liettuan puolustusvirheestä. He eivät saaneet palloa haltuun, vaan Suomi sai ylimääräisen heiton. Erunen antaa sen Mattilalle. Mattila rauhallisen vedon keskeltä sinne vitospaikalle, vitossektoriin Liettualle ja sieltä jaloista yläkulmaan pomppaa pallo ja hieno veto jälleen Jarno Mattilalta. Pasarauskas ja Eroselle siihen Suomen ykköskulmaan. Eronen ykköskulmassa. Ja sinne menee Pasarauskaksen jalkaan, heitto Liettuan kolmossektorilla. Sitten vitosesta Tsipolis. Ja Suomen vitoseen Mattila jaloillaan ottaa pallon kiinni. Ja Mattila jälleen lähtee siitä, nyt lähtee sieltä Honkasen oikealta puolta ykköspaikalta, Erosen paikalta ja kova veto ja jälleen kokeilee sinne Tsipoliksen jalkoja ja Tsipolis joutuu pompottamaan pallon yli maalin. Eli siinä oli jälleen maalipaikka Suomella erinomaisesti. Mattila nyt Tsipolista kokenutta 42-vuotiaasta liettualaista härnää siinä pelissä ja Tsipolis on kovassa paikassa ja sitten numero 3 Pasarauskas ja Eroselle. Eronen nappaa pallon Honkaselle, Honkanen sitten lähtee keskeltä heittoon. Honkanen sentteri keskelle ja sieltä Liettuan Bratsauskis sentteri nappaa ja sitten Pasarauskas ykköskulmasta liettualainen. Pasarauskas ristiin, tolppaan kolahtaa. Eronen on siellä paikalla, mutta pomppiva pallo hyppää siitä käsien yli ja tolppaan se kalahtaa. Olipa tiukka paikka Suomelle. Ja sitten Eronen ykköskulmasta ja Tsipolikselle. Tsipolis nyt ottaa pallon, pompottaa keskelle ja sentteri Bratsauskis käy hakemassa pallon Tsipolikselle. Tsipolis seiskakulmasta ja ristiin lähtee Mattilalle. Mattila kuitenkin varmana seiskakulmassa ja Mattila nappaa pallon itselleen. Mattila seiskasta lähtee ja hienosti siihen kolmossektorille Liettualle, mutta sieltä yhdessä sentteri ja laitapelaaja nappaavat pallon ja Pasarauskas tietenkin kolmospelaaja numero 3 sieltä oikea laita heittää Eroselle, Eronen pompottaa keskelle ja sentteri Bratsauskis on varmasti pallon edessä. Tsipolis seiskapuolelta. Maalin vasemmasta kulmasta ja siihen Honkaselle jalkoihin. Honkanen käy hakemassa pallon, ei anna sitä liettualaisille, jakaa pallon sitten Mattilalle. Mattila siitä keskeltä kokeilee ristiin seiskakulmaa Tsipolista, mutta heitto suuntautuu ohi. Ja sitten jälleen Pasa Rauskas kiertää sinne ykköspaikalle oikean laidan tolpalle ja sieltä sitten Pasa Rauskisin kova veto ylärimaan. Mattilan jaloista pomppii pallo ylärimaan ja ulos. Nyt on Tuuriakin Suomella tolppa ja ylärima on jo ollut ja kyllä Liettua on vahva tässä hyökkäyspelissä, mutta hyvin on Suomi kestänyt. Eetu Eronen pompottaa. Ja hieno pomppu siihen. Pasa Rauskiselle, hän joutuu pompottamaan palloa, mutta pomppui eteenpäin. Hän hakee pallon ja ykköskulmasta jälleen Pasa Rauskis. Ja Mattilalle nyt Mattila ottaa varmasti pallon haltuun ja pistää takaisin. Siihen kolmoseen kova veto. Ja, mutta sitten Brasauskis, sentteri, hakee pallon, antaa sen Pasa Rauskaskelle siihen laitaan. Ja sitten ristiin Eroselle. Eronen kuitenkin varmasti rintakehällään torjuu pallon leveäksi ykköskulmasta. Suomen ykköskulmasta oikeasta laidasta. 8 minuuttia ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Eronen. Ja hieno veto siihen vitosektorille Liettualle. Jälleen Liettua pompottaa palloa ulos. Eli ei nyt saatu liettualaisillekaan pallot näppeihin hirmu hyvin. Että siellä on hieman hermostunutta puolustusta ihan selvästi havaittavissa. Tsipolis nyt seiska paikalta siitä vasemmalta tolpalta lähtee heittoon, kierrätään ja kokeillaan siihen Eetu Erosen jalkoihin Suomen kolmossektorille. Sitten seiskakulmasta Mattila. Mattila kokeilee sinne ykköseen Pasa Rauskasta, mutta hän kuitenkin rintakehällään torjuu, saa pallon ja sitten Pasa Rauskas takaisin Mattilan jalkoihin Suomen vitossektorille ja Suomi ottaa aikalisän, kun 7.31 on ottelu ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Suomi johtaa 1-0 hienolla Jarno Mattilan vedolla. Hyvin on Suomi lähtenyt peliin mukaan Liettuan kanssa, tarkkaa puolustuspeliä molemmissa päissä, hieman hermostunutta puolustusta, pallot pomppivat vähän molemmissa päissä kuitenkin, mutta maaleja ei ole kuitenkaan syntynyt paljon. Kerran Suomen tolpassa, kerran ylärimassa ja Liettuvan maaliin on Suomi kerran saanut hienolla Mattilan vedolla ja Suomi johtaa 1-0, 7.31 ensimmäistä puoliaikaan jäljellä. Hallitseva paralympiavoittaja Liettua on vastassa, eli erinomaisen kova maailmankärkijoukkue. Miika Honkanen keskeltä. Ja Tsipolikselle siihen vitossektorille. Tsipolis nappaa rintakehällään pallon, ottaa seiskasta vasemmalta tolpalta vauhtia seiska kohdalta. Ja sitten Eetu Eronen pompottaa pallon jälleen yli. Kova tulee siihen Eetu Eroselle Suomen ykköskulmaan, mutta onneksi Eetu Eronen pompottaa pallon yli. Jarno Mattila hakee pallon Eetu Erosen kulmasta. Hän heittää nyt ykköskulmasta. Kokeilee Tsipolista, Tsipolis pompottaa ja on imaista pallon, mutta saa kun saankin maaliviivalta. Sitten Honkanen pyöräyttää pallon melkein omaan maaliin. Nyt on hieman hässäkkää Suomen puolustuksessa, mutta hienosti taistelee Suomen miehet ja Eetu Eronen varmuudeksi pompauttaa pallon yli rajan, jotta ei mene 10 sekunnin virhe eikä rankkaria tule. 7 minuuttia on ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. 1-0 on Suomella johto, mutta kyllä Liettua tulee lujaa. Pasa Rauskas ja pallo menee yli, ei saa Honkanen aivan sitä haltuun, sen verran se pomppaa. Ja sitten Tsipolis seiskakulmalta. Ja nyt oli paha heitto, se on maali 1-1. Siinä Eetu Eronen ei ehdi keskelle, eikä ehdi Miika Honkanen siitä Honkasen ja Eetu Erosen välistä, eikä ollut pomppu, oli suora kova heitto, hieman kierteinen, sisäkierteinen heitto ja se uppoaa Suomen verkkoon Suomen kolmossektorista. Ja sitten Mattila. Ja kovaa keskelle sentteri. Rasauskis kuitenkin nappaa pallon, sitten Tsipolis, mutta Pasa Rauskas pyytää sitä, mutta Tsipolis vetää kuitenkin ristiin Mattilalle, seiskakulmaan, Suomen seiskakulmaan. Mattila nappaa pallon vasemmalla tolpalla. Ja sieltä lähtee kova veto Liettuan sentterin jalkoihin siihen viitossektorille ja pallo pomppaa Suomen päähän, joten Suomelle pallo ja Miika Honkanen pyytää lasien korjausta tuomarilta. Eetu Erosella pallo nyt Suomen ykköskulmauksessa, hän siirtyy vähän siihen vitospuolelle, juttelee Mattilan kanssa, että kumpi vetää, antaa Mattilalle pallon. Tuomari käy sen kuitenkin hakemassa maalituomarin kautta pallo peliin. Ykkös Suomen ykköskulmassa oikeassa laidassa. Eetu Eronen nappaa pallon ja peli lähtee käyntiin. Hän vie sen Mattilalle. Mattila vasemmasta kulmasta ottaa sitä vitossektorilta vauhtia ja pompauttaa ristiin sinne vastustajan vitoseen, mutta sentteri Braczauskis nappaa pallon. Sitten Pasarauskas. Ja jälleen paha siihen nyt Mattilan ja Honkasen väliin. Sitten Mattila nopea sinne ykköskulmaan, Liettua ykköskulmaan, mutta menee vähän ohi. Ja Pasarauskas antaa pallon Chipolikselle. Chipolis tulee nyt sieltä Pasarauskiksen ykköskulmasta heittämään. Ja kova tulee Eetu Eroselle siihen Suomen kolmossektorille, mutta Eetu Eronen jaloille nappaa pallon itselleen. Ja sitten Eronen pompottaa, hieno pomppu, mutta juuri Chipolis vetää siihen, kerkeää siihen vitossektorille. Siellä oli sentteri jo ulkona pelistä. Sitten Pasarauskas ja nyt on paha paikka, mutta juuri Eronen ehtii tolpan juureen. Kyllä on kovia ja tarkkoja on nämä pomput, joita viljelee Liettua, mutta niin viljelee pahoja myöskin Suomi, lähinnä Jarno Mattila ja Eetu Eronen. Ja nyt sitten Miika Eronen vetäisee siihen sentterin jalkoihin. Sentteri hakee pallon keskialueelta. Juuri hän ehtii ennen rajan ylitystä. Ja sitten Pasarauskas keskelle. Honkanen nappaa pallon varmasti. Ja sitten Mattila vetää ja vetää kovaa kolmoseen, mutta juuri ehtii siihen Pasarauskas nappaamaan pallon jaloillaan, antaa Chipolikselle. Chipolis vitossektorista lähtee, kova veto, Eetu Eronen blokkaa pallon leveäksi. Nyt on vähän rytminvaihdosta ja nopeutta pelissä tässä toisen puoliajan loppupuolella. 5 minuuttia on vielä ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Ja sitten pompottaa Eronen kolmoseen. Siellä on Pasarauskas varmasti paikalla. Hän nappaa pallon ykköskulmassa itselleen ja lähtee kiertämään ja kovan pomppuun. Mattila pompottaa pallon leveäksi Suomen 7-kulmasta. Ja sitten Mattila. Ja nyt tästä ei muuta kuin pallo sisälle. Sieltä lähtee kova pomppu, hyvä pomppu, mutta sentteri Braczauskis on jalkoinen välissä. Ja Chipolis 7-kulmassa. Chipolis, ja siitä menee sama paikka, kolmonen siitä Suomen Miika Honkasen ja Eetu Erosen välistä. Ei ole pomppuheitto, kova suora heitto siitä välistä kolmosesta. Menee uppoa verkon perille, kun 4.30 on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja Liettua siirtyy 2-1 johtoon. Mattila hakee siitä Suomen keskeltä vauhtia ja kova heitto sen Chipoliksin jalkoihin seiskapuolelle. Ja sitten sentteri käy hakemassa Braczauskis pallon, antaa Chipolikselle. Chipolis ja kokeileeko edelleen, kokeilee nyt sitä Eetu Erosen kulmaa, ykköskulmaa. Ja se oli tarkka veto tolpan juuren, mutta Eronen on näppeinen välissä ja blokkaa pallon leveäksi. Hienosti puolustaa nyt Eetu Eronen. Siitä nyt pommitetaan varmasti sitä Honkasen ja Erosen kulmaa, koska sieltä on 2 maalia Liettua saanut nyt sisään ensimmäisellä puoliajalla. 4 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Sitten pompotetaan siihen ja sama paikka. Nyt menee itse asiassa aika lailla keskellä Miika Honkasen jalkojen alta siitä keskialueelta. Ja onko pomppuheitto? Kyllä siellä Suomen tuomaristo vaatii, että pallo on, se on pomppuheitto. En ehtinyt nähdä, että pallo ei olisi käynyt omalla alueella ja puolueettomalla alueella ennen Suomen alueelle tultua, mutta maali hyväksytään, se on 3-1 ja Mattila keskeltä lähtee heittoon. Hyvä pomppu siihen sentterin jalkoihin, sentterin vasemmalle puolelle viitossektorille ja sitten Chipolis 7-paikalta. Ja nyt Suomen vitoseen, siellä Mattila paikalla, Mattila antaa sitten pallon keskelle Honkaselle, Honkanen lähtee heittoon. Honkanen pompottaa maalin! Ja se on 2-3. Se oli hieno heitto. Honkasen kierteinen, yläkierteinen pomppu puree siihen sentterin jalkoihin. Braczauskis nostaa jaloillaan pallon yli puolustuslinjan maaliin siitä keskeltä. Ja keskilinjan seiskapuolelta eli vitospaikalta ja peli on 2-3, 3.38 on ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Honkanen tekee tärkeän maalin. Hän teki tärkeän maalin myös Slovenian pelissä, eli 2 maalia tänään sentterille. Se on hyvä, mutta Mattila se vasta maalia onkin tehnyt tänään oikein urakalla. Ja sitten Mattila 7-kulmassa pallon kanssa lähtee heittoon. Ja sieltäkö lähtee räväkkä pomppu? Kyllä, mutta menee ohi Liettuan ykköskulman. Sieltä menee oikean maalitolpan ohi. Sitten Chipolis tulee ottamaan siitä Ykköskulmasta heittoa ja Mattilalle, Mattilan jalkoihin. Mattila potkii pallon keskialueelle, Honkanen noutaa sen sieltä ja antaa takaisin Mattilalle seiskakulmaan. Ja sieltä lähtee Janno Mattilan kova vihainen isku sinne aivan tolpan juureen, mutta siellä on Pasa Rauskas paikalla ykköskulmassa Liettualla. Ja Pasa Rauskas takaisin ja nyt on Honkasella kiire, mutta nappaa hienosti käsillään sentterinä pallon siitä Suomen vitossektorista. Sitten Eetu Eronen ykköskulmasta keskelle. Ja sitten Cibolis seiskakulmasta Liettualta lähtee heittoon. Ja kova veto siihen pahaan paikkaan. Se on jälleen siinä pahassa paikassa, kolmospaikassa, mistä kaksi maalia on jo tehty. Ja nytten Eetu Eronen potkii sen ilmaan ja menee melkein maaliin, mutta Mattila lähdetään kanssa kovan sinne vitospuolelle ja Liettualla on hässäkkää siellä puolustusalueella. He potkivat pallon ulos, saavat kuitenkin porukalla torjuttua maalin ja sitten Honkanen pallon kiinni ja nopea se heitto, mutta menee sieltä ykköskulman ohi. Ja Pasa Rauskas ykköskulmassa tulee sen keskelle, hakee keskeltä heittoa. Ja nyt on kyllä pomppuheitto. Jos toi ei ollut pomppuheitto, niin ei mikään. Ei sitä kyllä sitten. Kyllä, oli. Pomppuheitto. Pasa Rauskas pompottaa ja rankkari Suomelle. Ja tästä ei muuta kuin pelitasoihin. Jarno Mattila luonnollisesti pallon kanssa keskellä. Sieltä hämäävät Eronen ja Honkanen ja sitten pallo varmasti ykköskulmaan ja peli on 3-3, 2-13 on ensimmäistä puoliaikaa. Olipa hieno kuvio Suomen rankkarissa. Ensin lähtee Honkanen, sitten lähtee Eronen ja sitten pallon kanssa Mattila ja pallo ykköskulmaan. Tilanne on 3-3 ja hyökkäysvirhe on karua totta Liettualle. Suomi rankaisee ja Mattila ja koko joukkue luonnollisesti. Joukkueurheilusta on kyse. Ja Cibolis. 2.08 on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja peli on 3-3 tasan ja kyllä siellä Suomen valmennusjohto on tyytymätön näihin pitkiin ja pomppuheittoihin. Koko ajan siellä he menee valmennuksen mielestä pomppuja läpi. Nyt Eroselle puhalletaan pomppu. Ja Eronen joutuu rankkariin ja nyt hyökkäyspään virheitä tulee kyllä liikaa ja tuleeko tuomarivirheitäkin liikaa? No siihen me ei mennä, mutta hyökkäyspään virheitä ensin tuli Liettualle, nyt on Suomelle. Eetu Eronen torjumassa, hän menee tuohon kutosen viivalle, kaventaa silloin linjaa. Cibolis heittää kumpaan laitaan, heittää seiskakulma ja Eronen potkii jaloillaan. Eronen potkii jaloillaan pallon leveäksi. Tilanne on 3-3. Aika hienosti tekee Eronen pitkänä kookkana pelaajana. Hän kaventaa kulman niin, että heiton on oltava todella tarkka. Hän tulee kutosen viivalle ja ehtii kun ehtiikin seiskakulmasta potkia pallon ulos. Ja tilanne edelleen 3-3. Mattila seiskakulmasta heittoa. Ja sieltä tulee rankki sisään. Se oli sitten Ciboliksen heitto vielä pitkä ja heittää nyt siihen kolmospaikalle, heittää kovaa ja Cibolis ei mahda mitään. Tilanne on 4-3. Suomi johtaa. Eli huomaamatta meni vielä rankkikin siitä, eli Ciboliksen Eetu Erosen torjunta oli sitä paitsi vielä pitkä heitto, ja Cibolis joutuu torjumaan oman rankkarisen jälkeen, ja näin yhtäkkiä Suomi johtaakin 4-3, 2 minuuttia on toista puoliaikaa edellä. Nyt Honkaselta meinaa karata pallo maaliin, mutta se pyörähtää, hän kerkee saada pallon juuri ja juuri. Sitten Honkanen keskeltä pompottaa kolmospaikalle ja siellä on maali! Tilanne on 5-3. Nyt Liettua ei puolusta, Liettua on sekaisin. Se oli hieno veto kolmoselle ja sentteri Brasauskis kyllä nyt munii käsien kautta, pallon pompottaa maaliin ja olihan se hieno yläkierteinen pomppu, mikä puree. Honkanen täräyttää maalin, kolmannen maalin tänään, toisen tässä. Suomi johtaa 5-3. Pasa Rauskas ykköskulmasta heittoon, Honkanen torjuu varmasti pallon keskelle, hakee sen sitten sieltä ja siirtää pallon Mattilalle seiskakulmaan. 1,5 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja sitten Mattila jälleen pompottaa. Kyllä on vähän takapainoinen asento tuossa numero 5 Mantas Brasauskis, sentteri Liettualla ja pallo pomppaa helposti yli ja sitten Mattila pompattaa pallon sieltä maalikehukon yli tai sivusta yli ja saa sitten sen itselleen seiskakulmaan, vie Eroselle ja antaa Eroselle ohjeet, että pistäpä sinne kunnon veto ja siitä menee vitoseen ja jälleen Brzauskis potkii pallon leveäksi, ei pysy pallot, ei tule koppeja Liettualle. Liettualla on puolustuksessa kyllä heikkouksia, jos on hyökkäyksessä vahvuuksia. Suomi puolustaa hienosti ja jälleen jalkoineen Honkanen pallossa kiinni Suomen kolmossektorissa. Sitten Mattila. Pomppuheitto jälleen siihen kolmospuolelle. Aika lisää Liettualta, kun 58 sekuntia on ensimmäistä puoliaikaa jäljellä. Suomi johtaa 5-3. On ollut hieno. Tämä ensimmäinen puoliaika on ollut jännä. Ensin Suomi johtoon, sitten Liettua johtoon ja sitten Suomi tulee rinnalle, tulee ohi ensimmäisellä puoliajalla. Ja nämä Suomi-Liettua pelit yleensäkin ovat todella värikkäitä matseja. Siellä on aina sattunut ja tapahtunut ja loppuun asti mennään ja maaleja on syntynyt paljon. Eli Liettua on yleensäkin monia maita vastaan. Se tykkää tehdä maaleja, on hyökkäysvoittoinen ja puolustaa suht huonosti, että maaleja tulee omiin. Mutta muutkin joukkueet lähtevät siihen. Liettuan pakko lähteä Liettuvan rummutushyökkäyspeliin mukaan. Ja ne on niin runsasmaalisia matseja yleensä Liettua-pelit. Ja sitten Pasa Rauskas aloittaa keskeltä, kova heitto keskelle Honkaselle. Honkanen saattaa varmasti pallon keskelle ja sitten jakaa pallon vasempaan laitaan Mattilalle. Mattila seiskakulmasta ja pompottaa ristiin keskelle. Brzauski sentteri antaa pallon vasempaan laitaan. Chibolis vitossektorilta lähtee heittoon ja kova siihen keskelle. Honkaselle. Honkanen pompattaa pallon keskelle. Keskialueelle käy sen hakemassa itse Eronen ykköskulmasta, pomppua keskelle myöskin. Nyt rauhoittaa vähän Suomi tähän erään loppuun. Peliä selvästi halutaan puolustaa ja johtoasemassa Pasa Rauskas toiselle puolella. Honkanen varmasti keskellä nappaamassa palloa ja sitten Jarno Mattila seiska puolelta ottaa siitä vähän keskeltä. Vitospaikalta vetoa ja vitoseen ja se on hyvä. Sentterin läpi menee, mutta Chibolis on varmistamassa sillä takana ja sitten seiska kulmalta Chibolis. Ja Eroselle ykköskulmaan, Suomen ykköskulmaan, mutta Eronen on tarkkana kulmassa. Ja Eronen lähtee heittoon, mutta ei lähde enää, koska ensimmäinen puoliaikan päättynyt. Suomi johtaa hienosti hallitsevaa paralympiavoittajaa Liettua vastaan lukemin 5-3. Ei ole huonosti Suomi pelannut tänä päivänä. Jos eilinen oli tuskaa, niin tänä päivänä on kyllä huomattavasti helpompaa. Ei se helppoa ole, varsinkin kun pelataan Euroopan mestaruudesta. Pelataan A-tasolla, kovimmalla tasolla ja Euroopassa on kaikista kovin maalipallotaso, niin täällä on maailmanluokan joukkue pelaamassa Suomen kanssa. Ja siinä on saanut tälliä, siellä meinaa mennä Liettua numero 5, Mantas Brzauski sentteri katsomon puolelle, eli ei ole suunnat, on sen verran pyörityksessä ollut, että suunnat on hukassa sitten maalirimaa kohti, hän menee vaihtoaition, 3 minuutin tauko ja Suomi jatkanee kyllä vain samalla kolmikolla, Markus Tihumäki, Ville Montonen ja Joni Ylönen vaihtopelaajat siirtyvät sinne laidalle ja valmennusohjeita tulee valmennuskolmikolta Jarkko Pokkinen, Petri Posio ja Jarno Peltovako Suomen joukkueelle, joka on hienosti pelannut tänä päivänä. Ensin Slovenia voitto, huikea 9-2 voitto päiväpelissä ja nyt iltapelissä Liettua on tiukilla. Suomi johtaa 5-3 ensimmäisen puoliajan jälkeen. Mika Honkanen siinä sentterinä, vantaalaisurheilija ja espoolaiset. Eetu Eronen ykköskulmassa oikealla laidalla, kiteläislähtöinen pitkämies heittäjä ja sitten Jarno Mattila, kokenut pelaaja. Rovaniemeltä lähtöisin nykyinen espoolainen myöskin siinä seiskakulmassa Suomen joukkueessa. Ja nyt on tullut vaihtoja. Numero 9 Liettualla Mindaukas Sushovejus on tulossa kentälle ja sitten siellä jatkaa myöskin numero 5 sentterinä tietenkin Brzauskis. Ja sitten 3, eli Pasa Rauskas tietenkin, eli kokenut 42-vuotias Marius Chibolis siirtyy vaihtopenken puolelle. Varmastikin Chibolis on kuitenkin kokenut ja ollut välillä pelikentiltä poiskin kokenut pelaaja. Ei kunto kestä ehkä ihan koko peliä, häntä vähän jäädytellään ja jos tiukka paikka tulee, hän on hyvä heittäjä ja tulee varmaan taktisesti jossakin vaiheessa toisessa puoliajalla sitten kentälle takaisin. Hetken kuluttua toinen puoliaika, tuomarit vielä tarkistajat pelaajien lasit. Siellä Miika Honkanen, Suomen ykkössentteri. Testeissä Jarno Mattilan lasit myöskin eivät saa läpäistä valoa ja siellä sitten urheilijoilla vielä pätsit tietenkin lasien alla pätsättävänä, että täysin sokeana nämä näkövammaiset urheilijat peliä pelaavat. Liettuan pelaajat ovat jo valmiina. Keskellä Mantas Brazauskis, sentteri ykköskulmassa, eli oikeassa kulmassa numero 3. Justas Pasarauskas, he myös ensimmäisellä puoliajalla, ja 7 kulmassa eli vasemmalla uusi pelaaja Marius Cipoliksen paikalla on numero 9 Mindaukas Susovejus. Ja Suomi jatkaa samalla kokoonpanolla: Honkanen, Mattila, Eronen. 12 minuuttia tehokasta peliaikaa, toinen puoliaika. Euroopan mestaruuskilpailuiden runkosarjan viimeinen ottelu näiden joukkueiden kesken. Illalla vielä sitten Slovenia, Ruotsi tätä lohkoa, ja siellä sitten sen jälkeen todennäköisesti lasketaan sitten maalisuhteita, ketkä 4 menevät ristiin, ovat joukkueet pelanneet, ketkä menevät sitten 8 parhaan joukkoon ja puoliväli eriin. Ja Suomella näyttää hyvältä 2 maalin johto. 5-3 Honkanen aloittaa, kova veto siihen keskelle Liettuan sentterille, ja sitten numero 9 Suskovejus, ensimmäinen veto, ja lähtee pomppu, kova pomppu siihen Suomen vitospaikalle, ja Mattila jaloillaan nappaa pallon, ja 7:sta Mattilan kuti, ja sinne tulee ykköskulmaan Pasa Rauskikselle. Rauskis nappaa pallon, siirtyy keskelle heittoon, lähtee sieltä varmasti hyökkäysheittoja, kokeillaan Erosta, Eronen pompottaa pallon, kuten ensimmäisen puolen alussa maalin yli. Huhhuh, olipas paha paikka. Justas Pasarauskas on kyllä kova heittäjä, tämä pelaaja numero 3 oikeassa laidassa, Liettuan oikeassa laidassa, ja sitten Eetu Eronen pompottaa pallon maaliin, lähes tulkoon, se on tolpassa. Mutta sitten numero 9 Susovejus nappaa kuitenkin pallon ja takaisin keskelle. Miika Honkanen nappaa pallon, antaa vasemmalle Jarno Mattilalle. Mattila pallon kanssa 7 kulmassa. Ja Mattila siitä kohti suoraan Liettuan ykköskulmaa, siellä Pasarauskas. Ja Pasarauskas sitten kova pomppu, ei ollut pomppuheitto, ei ollut, oli sallittu heitto, onneksi Miika Honkanen ja Eetu Eronen siellä sitten nappaavat pallon itselleen, ja sitten Eroselta ristiin, ja jälleen Pasarauskas pompottaa, mutta saa pallon itselleen. Sitten Susovejus vetää, ja sitten Mattila käsillään kuitenkin Suomen 7 kulmassa ja leveäksi. Ja Mattila ottaa vauhtia keskeltä, Honkanen tekee tilaa, lähtee heittoon keskeltä, kierähtään, ja kova pomppu sinne numero 9 Susovejuksen 7 kulmaan. Sitten sieltä tulee Pasarauskis, ja kova Mattilalle, ja Mattila pompauttaa sen ilmaan, ja vaivoin saa torjuttua pallon leveäksi. Huhhuh, on hirmuisen pahat nämä pomput kyllä siihen vitoskulmalle, ja oli pallo jo eksyksissä, mutta niin vain kaivoi Mattila pallon itselleen ja vetää semmoisen vähän rauhallisemman siihen keskelle rauhoittaakseen omaa peliä Braczauskisille, ja sitten sieltä numero 9 hirmuinen veto, suora veto on myös tämän 9 Susovejuksen veto, 29-vuotias kokenut on myös tämä numero 9 7 kulmassa. On kovia suoria, jos kovia pomppuja vetää numero 3 Pasarauskas. Ja Pasarauskas nyt. Ja sieltä lähtee jälleen 7 kulmasta ja kovaa siihen 3:een, kokeillaan Eetu Erosen ja Miika Honkasen väliin, ja lähellä se nytkin on mennä maaliin, mutta Eronen varmuudeksi heittää pallon yli, ja pallo Liettuan joukkueelle. Hänellä oli sen verran hukassa pallo ja suunnat, ja sieltä sitten maalituomari käy antamassa sen suomalaisille, ja päätuomari sanoo, että ei, kyllä se liettualaisille annetaan. Ja Susovejus pallon kanssa 7 kulmassa, ja sieltä lähtee kiertäen suora veto, Honkanen käsillään kuitenkin vitospuolella nappaamassa palloa, ja sitten Mattila 7 kulmalta. Ja Mattilan veto on hyvä siihen Liettuan 3. sektorille, mutta yhteistyössä sentteri ja laitapelaaja nappaavat pallon. Pasarauskas pompottaa kovaa siihen Suomen 3:een, Honkanen jalkoineen, ja nopea takaisin sentterille, Liettuan sentterille. Sitten Susovejus 7 kulmasta. Ja Mattilalle vitosektorille. Mattila 7:sta hakee sieltä tolpasta suuntaa, ja Jarno Mattila, ja hyvä veto siihen jalkoihin, sentterin jalkoihin Liettuan vitosektorille, ja sentteri potkii pallon leveäksi. Sitten Pasarauskas käy hakemassa pallon 7 kulmasta, tulee omalle kulmalleen, ykköskulmaan oikeaan laitaan siihen tolpan juurelle, ja lähtee heittoon. 9:17 on ottelun toista puoliaikaa ja ottelua jäljellä. Pasarauskas siirtyy keskelle ja lähtee sieltä heittoon, kova heitto, ai se lipuu maaliin, 4-5 sieltä Jarno Mattilan haarojen välistä, se on jäädä siihen jalkojen väliin siihen vitospaikalla, mutta siitä se lipuu längistä maaliin ja ai 4-5 se oli lyödä siihen saksiin, hieman on auki Mattilan jalat siinä vitospaikalla ja siitä pallo maaliin, tilanne 4-5, 9:08 on ottelua jäljellä ja Miika Honkanen keskellä maalituomari käy hakemassa pallon ja kuitenkin Mattilalta siitä seiskakulmalta pallo peliin. Hän antaa Honkaselle, Honkanen keskeltä heittoon. Yläkierteinen pomppu sinne seiskapuolelle Liettualle ja liettualaiset hakea pallon. Ja Susovejus seiskasta lähtee ja heittää ristiin Mattilalle jälleen siihen vitospaikkaan. Nyt Mattila varmasti paikalla. Mattila lähtee itse sieltä ykköspuolelta heittoon. Pamauttaa hienon heiton siihen kulmaan, mutta ei ole pomppuheitto, siellä liettualaiset protestoivat vuorostaan, että nyt oli pomppuheitto, mutta ei ollut. Pasa Rauskas pommittaa Mattilaa sieltä seiskakulmaan, mutta ei mene maaliin, ohi menee. Ja 4-5 edelleen, Suomella maalin johto. Sitten Eetu Eronen ykköskulmasta, mutta lähtee reilusti ohi, oikealta ohi menee tämä heitto lähes vaihtoaitioon. Liettua vaihtoaitioon. Sitten Susovejus keskeltä, kova keskelle Honkaselle, Honkanen pompottaa pallon keskelle, käy sen sieltä hakemassa, jakaa seiskakulmaan vasemmalle Mattilalle. Mattila, kovaa, kohti suoraan, Pasa Rauskis pompottaa pallon ilmaan. Ja Pasa Rauskas keskelle ja nyt keskeltä Honkasen jaloista, Honkanen hieman myöhässä torjuntaan, pallo maalin kattoon ja tilanne on 5-5, kun 8:07 on otteluaikaa jäljellä. Nyt on tiukka paikka, 5-5 tilanne, tasa mennään ja nyt pitäisi saada puolustuspää kuntoon ja pari maalia Liettuan verkkoon, niin hyvä tulee, mutta ei tässä mitään hätää, peliä on jäljellä vielä lähes 8 minuuttia. Eetu Eronen torjuu sieltä oikeasta kulmasta, Liettua on kova, Liettua on paha, nyt se hyökkää kovasti. Suomi ottaa aivan oikein aikalisän tässä vaiheessa, haluaa rauhoittaa ja tietenkin vähän lepotaukoa pelaajille. Samat pelaajat ovat olleet kentällä, he pelasivat hienosti tuossa Slovenia vastaan siellä aivan loppupuolella. Ville Montonen ja Markus Tihumäki tulivat sitten sen laitapelaajiksi ja Joni Ylönen ei ole tänä päivänä pelikentällä sentterinä käynyt. Miika Honkanen on hoitanut tuota sentterin vastuuta tällä päivällä ja Mattila Eronen hienosti ovat laitoja pitäneet. 5-5 on tällä hetkellä tilanne ja huikea loppu on tulossa tässä Liettua-Suomi-ottelussa. Honkanen pallon kanssa keskellä. Ja Honkanen pompottaa siihen kolmospaikalle, Liettuan kolmospaikalle, pallo yli ja sieltä Pasa Rauskas nappaa sen itselleen. Pasa Rauskas hakee Mattilan seiskakulmaa, mutta pallo menee ohi. Pallo menee sinne pitkälle ja sieltä maalituomarit käyvät hakemassa, sitten pallo palautuu seiskakulmalle eli Suomen vasemman maalin kulmalle Mattilalle. Mattila heittoon ja lähtee kolmosheitto, pomppo, yläkierteinen pomppuheitto ja Vieman Pasa Rauskas on vaikeuksissa, mutta saa sen ja sitten siitä tulee heittämään Susovejus Pasa Rauskiksen paikalta ykköskulmalta, mutta hyvin pitää Mattilan paikka. Mattila suora kolmoseen ja se on hyvä veto, se on maali. Se on 6-5, se on 6-5, 7:17 on otteluaika. Kierteinen, ulkokierteinen pallo, ei niin kovaa eikä pomppu, yllättää siitä kolmospaikalta sentterin ja laita pelaajan eli Bracaukiksen ja Pasa Rauskaksen välistä Liettuan kolmossektorista pallo maaliin ja Suomi siirtyy jälleen 6-5 johtoon, 7:17 on otteluaikaa jäljellä. Pasa Rauskas ykköskulmasta. Kovaa Mattilalle. Mattila ottaa pallon varmasti, antaa keskelle Honkaselle. Honkanen lähtee heittoon. Ja samaan paikkaan siihen kolmospaikalleen, mutta nyt on siinä Pasa Rauskas paikalla. Sitten Susovejus tulee heittämään siitä ykköspaikalta. Honkanen nappaa Suomen kolmossektorista pallon itselleen, antaa sen ykköskulmaan Eroselle. Eronen pompottaa kolmoseen itse asiassa vitoseen ja sieltä sitten seiskasta heitto jälleen Liettualta, kova heitto ja se on maalissa. Se on 6-6, tilanne on 6-6. Susovelius vetäisee siitä Suomen kolmossektorista Erosen ja Honkasen välistä nytten pallon maaliin ja peli on 6-6. Mindaugas Suhovejus nappaa pallon sillä nopealla rytminmuutoksella. Sitten Mattila, hieno veto jälleen ja tuon maali. Se, oliko pitkä heitto? Ei se mitään pitkä ollut, kun maali. Tilanne on 7-6. Suomi johtaa heti takaisin vaan. Kyllä tämä on kovaa hyökkäyspeliä Liettuan kanssa. Eli pallo lähtee ilmaan ja lippuu sinne Liettuan ykköskulmaan. Silloin kun pallo on ilmassa, se ei pidä maalipallo ääntä ja se on sitten menoa. Eli Mattila jälleen täräyttää ja tilanne 7-6 Suomelle, kun 6.35 on otteluaikaa jäljellä. Ja sitten siitä Pasarauskis pompottaa keskelle, Honkanen menettää pallon keskialueen yli ja sieltä sivurajan yli myöskin ja pallo palautuu Liettuan joukkueelle. Susovelius nappaa sen seiskakulmalta. Susoveliukselta kovia heittoja ja Erosta pommitetaan ykköskulmassa, mutta Eronen pamauttaa pallon leveäksi. On kovia suoria välillä nämä ja se oli pitkä ja rankkarihan siitä saatiin. On ne kovia kun pitkiä heittää ja kukapas muu kuin numero 1 Suomen joukkueesta. Jarno Mattila, rankkarispesialisti, nappaa pallon. Nyt 6 metrin viivalle tulee Susovelius. Mattila kuulee sen varmasti. Jälleen hämäys ja hienosti maaliin. Tällä hämäyksellä Susovelius Eetu Erosen ja Miika Honkasen hämäyksellä siirtyy hiukan vasemmalle. Ja silloin heiton ei tarvitse olla niinkaan tarkka. Se ei mennyt aivan sinne Liettuan ykköskulmaan, se meni siihen kolmospaikalle, mutta se on riittävän kova ja se on kierteinen ja Suomi johtaa 8-6. Peliaikaa jäljellä 6.22. Pasarauskas ykköskulmassa. Keskelle, Honkanen varmasti paikalla. Eronen ykköskulmasta. Ottaa vähän sitä keskialueelta, kolmossektorilta heiton ja jälleen on vaikeuksissa puolustuksessa Liettua. Liettua potkii pallon leveäksi ja sinne Susovelius. Susovelius nappaa ykköskulmasta, ei vaan seiskakulmasta kohti suoraan Eroselle ykköskulmaan. Eronen varmasti paikalla. Sitten Mattila jälleen tulee heittämään ja sinne vedetään ja jälleen on pomppumassa siellä. Susovelius pompottaa pallon keskialueelle, mutta ei maaliin. Pasarauskas ykköskulmasta ohi menee. Nyt on hätäisiä vetoja. Siellä on jo vähän hätää Liettualla. Aikaahan on kyllä 5.49 vielä otteluaikaa. Kyllähän tässä näin jännittävässä ja tapahtumarikkaassa matsissa kerkiää vielä vaikka mitä tapahtua. Honkanen nappaa pallon keskeltä ja valmistautuu heittoon. Ja keskelle suuntautuu. Brasauskis nappaa, sitten Susovelius ohi menee. Hätäisiä vaan nyt Liettuan viimeiset heitot reilusti ohi, suunnat ovat hukassa. Nyt siellä on pikkusen hätää kärsimässä Liettua, kun yllättäen Suomi onkin johdossa toisella puoliajalla 8-6 Eronen ykköskulmasta. Pomppu kolmoseen ja siellä on Pasarauskis paikalla ja nyt ottaa Liettua aivan oikean aikalisään. Siellä vähän pomppi ja pallo heitotkin lähtivät minne sattuu, niin valmennusjohto ottaa aikalisään, kun 5.27 on otteluaikaa jäljellä. Suomi johtaa Liettuaa, hallitsevaa paralympiavoittajaa vastaan 8-6. Ja Liettua on erittäin menestynyt joukkue myös muissa kilpailuissa. Lontoossa 4. silloin kun Suomi vei paralympiakultaa MM-kilpailussa Espoossa 2014. Liettua oli 4. silloin Suomi 2. ja Euroopan mestaruuskilpailussa pronssia 2 vuotta sitten, silloin myös Suomi 2. Silloin Turkki Euroopan mestari Liettuan kotikisoissa Kaunasissa. Sitten Pasarauskas siirtyy keskelle, siirtyy itse asiassa sinne vasempaan laitaan, lähestulkoon vitossektorista heitto ja Mattilaa kokeillaan Suomen seiskakulmassa. Mattila näppeineen nappaa pallon ja hakee siitä tolpalta seiskakulmasta suunta ja kova takaisin kohti suoraa ykköskulmaa Liettualle. Pasarauskas siellä ja sitten Susovelius käy hakemassa palloa. Susovelius lähtee tästä ykköskulmasta heittoon. Ja siellä Mattilan lasia vähän korjataan ja pyyhitään vähän hikeä lattian pinnasta, että lattia ei ole niin liukas kun hikiset pelimiehet. Viimeisiä minuutteja, 5 minuuttia 10 sekuntia on otteluaikaa jäljellä Suomella 2 maalin 8-6 johto. Ja Sussevieboks siirtyy vitossektorille vasempaan laitaan ja kova veto siihen Honkasen jalkoihin. Honkanen saa potkittua pallon vaivoin ulos kenttäalueelta. Eronen ykköskulmasta, pomppu kolmoseen ja siellä sitten sentteri Brasauskis nappaa pallon, antaa sen Pasarauskiksella. Pasarauskis siirtyy vitosektorille ja sieltä lähtee sitten kierteinen pallo tolppaan. Se pamahtaa Suomen verkon tolppaan ja ulos maalista. Eli lähellä oli kavennusmaali, mutta ei aivan. Siellä korjataan nyt maalia, sen verran se siirtyy. Kovasta tolppavedosta se Mattilan kulma, seiskakulma oli kyllä lähellä mennä maaliin, mutta onneksi ei. Mattila ottaa seiskakulman vierestä vauhtia ja kova kierteinen pallo ja se on ylärimassa. Ja oi mitä on hyökkäyspeli näiden joukkueiden kesken. Susojevus sitten Mattilalle ja Mattila sohii pallon maaliin. Se on maalissa, mutta ei maali, koska pitkä heitto ja rankkari Susjevus torjumaan. Ja eiköhän tästä pistetä sitten 3 maalin johto. Huhhuh, kylläpä oli jännä paikka. Se oli lähellä mennä maaliin, mutta onneksi virhe heitto ja Susjevus sitten rankkariin. Ja Mattila lähtee tästä seiskakulmasta, heittää kohti suoraan. Kyllä heittää maaliin kohti suoraan. Se on varma tapa kohti suoraan ja kovaa. Se on myrkkyä liettualaisille. Suomi siirtyy 9-6 johtoon, kun 4.34 on otteluaikaa jäljellä. Olipa hieno veto jälleen Mattilalta. On melkoisen varma vetäjä. Siitä seiskakulmasta kohti suoraan ykköskulmaan Liettuan oikeaan laitaan. Ja 9-6 ja Liettua vaihtaa. Ei vaihda vielä, mutta siellä valmentaja jo tsekkailee, miten vaihtoja tehdään. Honkaselta on mennä alta pallo, mutta hienosti hän nappaa käsillään viime hetkellä pallon itselleen. Eronen sitten ykköskulmassa heittoon. Ja jälleen maali! Ja Kepeli on 10-6. Eetu Eronen pompattaa yläkierteisen ristiin sieltä ykköskulmasta seiskaan. Ja Pasarauskaksien käsien kautta pallo Liettuan ykköskulmaan ja Suomi johtaa 4 maalilla 10-6. Ja jos nyt totta puhutaan, Suomi on 2 maalin päässä jo siitä aivan varmasta jatkopaikasta, nimittäin 6 maalilla, jos voitetaan, niin varmasti voitetaan, koska mennään jatkoon, koska Slovenia vaikka voittaisi Ruotsin, silloin katsottaisiin maalieroa ja Suomella on 4 maalia parempi ja nyt jos 6 tästä tulee hyvää lisää, niin vaikka 10-0 Ruotsin Slovenia voittaisi, niin silloin Suomi kuitenkin paremmalla maalierolla ja keskinäisen ottelun voitolla Sloveniasta menisi jatkoon tuonne puolivälieriin, eli siinä mielessä hyvältä näyttää. Ja sitten Liettua vaihtaa, 4.18 on ottelu aikaa jäljellä ja Cipolis heittokone, kokenut 42-vuotias urheilija numero 8. Marius Cipolis tulee takaisin kehiin, oli ensimmäisellä puoliajalla, heitti pari kovaa suoraan siitä kolmosesta Erosen ja Honkasen välistä maali ja nyt on Honkanen tiukilla keskellä, mutta saakin pallon ja sekin on pitkä heitto. Nyt niitä hyökkäysvirheitä sattuu Liettualle. Riskillä he yrittävät kaventaa ja Pasarauskiksen heitto on pitkä ja rankkaria torjumaan ja Mattila jälleen. Ja jälleen Eronen. Nyt ei mene Pasarauskis, mutta oi, tolpasta ohi, olipa lähellä veto. Nyt ei lähtenyt Pasarauskis Erosen ja Honkasen hämäykseen, mutta hieno oli Mattilan veto jälleen, mutta ei aivan. Tolpasta seiskakulmasta, Liettuan seiskakulmasta ulos. Cipolis, kova veto Eroselle Suomen ykköskulmaan. Eronen blokkaa pallon ulos. 4.05 otteluaikaa jäljellä, Suomi johtaa 4 maalilla 10-6. Ja sitten ristiin jälleen Eronen heittää hyvän ristipallon sinne Pasarauskikselle. Ovat nämä myrkkyä yläkierteiset ristiin tulevat pallot Eroselta ykköskulmasta ykköskulmaan. Ja sitten on pitkä heitto, me lähes tulkoon, ei se ollut pitkä heitto. Huhhuh, onneksi oli Mattila siellä Honkasen takana torjumassa ja yhteistuumin pallo haltuun Suomelle. Sitten keskelle Liettuan sentteri Brasauskikselle ja sitten Cipolis seiskakulmasta heittoon ja sitä kolmosta haetaan, mutta Honkanen on jalkoinen välissä, Suomen sentteri, ja keskeltä lähtee itse heittoon. Miika Honkanen. Ja jälleen sentteri pompottaa palloa Pasarauskis sen sitten nappaa, siirtyy sinne vasempaan kulmaan vitosektorista heittoon ja kierteinen heitto, kova pomppuheitto siihen Mattilalle seiskakulmaan, mutta Mattila blokkaa pallon leveäksi. 3.19 otteluaikaa jäljellä ja Suomi johtaa. Suomi johtaa 10-6. Jälleen hikiset miehet, siellä laitapelaajat Suomella, sekä Mattila että Eronen ovat pelanneet koko pelin, kuten myös sentteri Honkanen. Ja hikeä on siellä lattian pinnassa, välillä lattia kuivataan. Hetken kuluttua pallo sitten seiskakulmaan Mattilalle. Tuomari pyytää vielä Mattilaa korjaamaan pelilasit. Liettualla siis vasemmassa laidassa seiskakulmassa Tsibolis, keskellä sentterinä Braczauskis ja oikeassa laidassa Pasarauskas. Ykköskulmassa Mattila. Seiskasta ristiin ja hyvä on veto. Jälleen pomppii pallo ilmassa ja tolpan kautta leveäksi. Oli siinä jälleen hyvä veto ristiin sinne Tsibolikselle seiskakulmaan. Tsibolis, kova veto kolmoseen ja on paha heitto, mutta Honkanen nappaa jaloillaan pallon ja antaa sinne oikean kulmaan Eroselle. Eronen lähtee, viimeiset 3 minuuttia on jo käynnissä pelistä, keskelle Erosen veto ja sitten Pasarauskis jälleen siirtyy sinne seiskapuolelle vitosektorin kohdalle ja sieltä haetaan sitä kolmospaikkaa, sitä Erosen ja Honkasen väliä ja jälleen tulee sieltä pomppuheitto ja rangaistus Suomelle, rankkari. Pasarauskas tekee nyt hyökkäyspään virheitä jatkuvasti, riskillä he yrittävät hakea voittoa ja sitten seiskakulmalla nyt siirtyy 6 metrin viivalle Pasarauskis ja seiskakulmalle Mattila ja vetää ristiin, hieno vedo. Pasarauskas arvelee, että tulee suora heitto, mutta ei tule, hän siirtyy tähän ykköskulmalle päin ja Mattila vetää ristiin tuonne Liettuan seiskakulmaan poikkikentän ja tilanne on 11-6, 5 maalin johto Suomella. On hyvä, on ollut päivä tänään Suomen miehillä kyllä maalipallo kehissä Euroopan mestaruuskilpailussa. Liettua hallitseva paralympiavoittaja on hätää kärsimässä, kun 2.46 on ottelu aikaa jäljellä ja Liettua ottaa aikalisän. Suomi johtaa 5 maalilla 11-6. Honkanen, Eronen, Mattila ovat pelanneet aivan erinomaisen hyvää peliä. Ja näin 45 sekunnin aikalisä on käytetty ja kenttää pyyhitty ja pelaajat valmiiksi. Suomella siis Honkanen keskellä, ykköskulmassa Eronen, vasemmalla Mattila ja sitten pallo Tsiboliksella Liettuan seiskakulmassa. Ja nyt on oltava tarkkana tässä heitossa. Aikalisän jälkeen heitot ovat pahoja, siellä Suomen pelaajat ovat valmiina. Tsibolis vetää Mattilalle siihen seiskakulmaan. Mattila kuitenkin blokkaa pallon leveäksi. Saa itselleen 2.40 otteluaikaa jäljellä. Mattila seiskakulmasta ristiin ja saadaan pallo takaisin, nimittäin Liettua potkii pallon Suomen alueelle ja Suomi saa pallon. Ei muuta kuin noita vaan, antaa Liettuan potkia palloa takaisin, niin saadaan aina heittoja ja aikaa kulumaan. 2.30 otteluaikaa jäljellä, Honkanen keskeltä. Ja pompottaa sinne Liettuan ykköskulmaa Pasarausiksen käsien kautta leveäksi, sitten Pasarauskis ykköskulmasta oikean tolpan juurelta lähtee heittoon keskelle Honkaselle. Honkanen jaloillaan pompottaa pallon keskialueelle, käy sen hakemassa itse Eroselle ykköskulmaan Suomen oikean laitaan. Sieltä Eronen pompottaa jälleen tämän pahan heiton sille Pasarauskikselle. Nyt Pasarauskis on tarkkana ykköskulmassa. Tsibolis tulee hakemaan palloa ykköskulmasta. Tsibolis lähtee. Ja jo paha on heitto vitospaikalta Honkasen ja Mattilan välistä pallo maaliin. Tilanne on 7-11, kun 2.01 on otteluaikaa jäljellä. 2 minuuttia ja sekunti ja 4 maalin johto Suomella 11-7. Se oli paha heitto, Tsibolist kiersi tänne ykköspuolelle ja napautti siitä Honkasen ja Mattilan välistä pallo maaliin, mutta Mattila kostaa heti, mutta tolppaan. Oli hyvä heitto jälleen Mattilalta. Sinne Tsibolis pompottaa pallon tolppaan. Oli lähellä tulla maali Suomelle, mutta ei aivan. Tsibolis Eroselle siihen ykköskulmaan. Eronen on puolustaa erittäin tarkasti. Hän blokkaa pallon leveäksi ja saa sen itselleen. Ei saakaan, vaan tuomari katsoo, että Se oli syöttövirhepallo, olisi ollut otettavissa itselleen ja antaa pallon sitten Liettualle. Ja nyt Pasarauskis tulee hakemaan pallon sieltä 7 kulmasta. Ja Pasarauskis kolmoseen, hyvä heitto, mutta jalkoineen Honkanen hienosti paikalla, antaa vasemmalle Mattilalle ja Mattila 7 kulmasta heittoon. Keskelle. Ja nyt Liettuan Brasauskis sentteri saa pallon, antaa Cipoliselle sinne vasemmalle, Cipolis heittoon. Mutta ennen sitä Mattila pyydetään korjaamaan pelilaseja. Toimitsija aika lisää. 1.23 on otteluaikaa jäljellä. Ja Suomella 4 maalin johto 7-11 Liettuaa vastaan. Pallo Cipoliksella. Cipolis on siinä keskialueella, hän käy kyselemässä vielä Pasaraukiksen mieltä. Tulee sieltä sitten samaan paikkaan, kokeilee siitä 7 kulmaa Mattilaa, mutta Mattila varmasti paikalla, käy siitä ykkösestä heittämässä Pasaraukiksen edestä. Sitten Mattila seiskasta ja keskelle tulee siihen Liettuan sentterille. Sitten Pasarauskis siirtyy keskelle heittoon. Kovaa hyökkää nyt Liettua ja jaksa Suomi, pidä paikka. Kyllä, Mattila blokkaa pallon leveäksi ja tasan minuutti on otteluaikaa jäljellä. Suomi johtaa edelleen 4 maalilla. Ja nyt on tiukka paikka. Suomiko tästä Liettuan vielä voittaa? Olisi se kyllä kova juttu. Bratsauskis keskeltä pallo sitten vasempaan laitaan Cipolikselle. Cipolis vasemmasta laidasta heittoon. Kova heitto ylärimaan. Pompottaa Eetu Eronen ja aikalisä Suomelle. Petri Posio näyttää siellä Suomen valmennusta. Aikalisä. 43 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Suomi johtaa 4 maalilla. Tämä tilanne siis 4 maalin johto Suomelle antaa kyllä hyvät eväät puolivälieriin, mutta jännitämme tietenkin vielä illan kello 20.00. Tässä salissa on Slovenia-Ruotsi-peli ja mikäli Slovenia sen ottelun voittaisi, Ruotsin voittaisi, niin kaikki tämän lohkon joukkueet olisivat 6 pisteessä ja sitten katsotaan maalieroja ja Suomella tietysti tuosta tulee jonkin verran hyvää, mutta 6 maalin voitto varmistaisi jo tässä vaiheessa todellakin varmasti jatkopaikan, mutta toivotaan sitten Ruotsille voittoa Sloveniasta, mikäli Suomi tämän ottelun voittaa alle 6 maalilla. Sitten Mattila keskelle. Bratsauskis nappaa pallon ja sitten Pasarauskis keskeltä hakee vauhtia. Pasarauskis keskelle. Honkanen pompottaa pallon yli onneksi. Huhhuh, pahoja on ja aikaa on 28 sekuntia jäljellä, pallo Suomella, Eronen ykköskulmassa. Nyt Suomi puolustaa Mattila keskeltä. Ja hyvä veto siihen kolmospuolelle Liettuvalle, mutta sentterin kautta pallo leveäksi. Sitten Cipolis tulee hakemaan ykköskulmasta heiton. Cipolis Mattilalle, Mattila potkii pallon keskialueen, Honkanen käy hakemassa, ei käy kuitenkaan. Oliko se pitkä heitto? Aika lisää. 11 sekuntia jäljellä ja Liettua ottaa aika lisää. Siellä valmentajat vielä tsekkaavat Suomisen aikalisää luonnollisesti ottaa, koska Suomella oli pallo. Sen Honkanen ei lähtenyt sitä hakemaan sen takia, koska aikalisä oli otettu ja Suomi saa pallon. Siinä Jarkko Pokkinen päävalmentaja vielä kävi tuomarilta kysynyt, että annapa pallo tänne, me haluamme tästä hyvän heiton. 11 sekuntia, Suomi voittaa tämän ottelun kyllä varmasti. 11 sekuntia, 4 maalin johto. Tämä ei varmista satavarmasti vielä Suomen jatkopaikkaa, mutta on hyvät eväät. On hyvät eväät. Slovenia 3 pisteessä. Sen pitäisi voittaa Ruotsi ja vielä paremmalla maalierolla kuin Suomi sitten. Suomi nousee 6 pisteeseen Belgian, Ruotsin ja Liettuan kanssa tasoihin ja maalisuhteita katsotaan. Sieltä on sitten 5 sekuntia jäljellä, 4 sekuntia. 1 heitto vielä lähtee Liettualta, ei lähde enää. Aika lisää on 3 sekuntia. Kyllä sieltä vielä Liettualta tulee heitto. Ne ottavat aika lisään. 3 sekuntia on otteluaikaa jäljellä ja 1 torjuttava on vielä. Se voi olla ratkaisevakin maali, eli maalia siitä ei auta päästää Liettualle. Se on otettava, kun maalieroja tsekkaillaan sitten 4 kierroksen jälkeen. Tärkeä torjunta on tulossa. 3 sekuntia otteluaikaa. Liettua tietää sen, että loppuun asti on pelattava kunnolla. Jokainen maali voi olla tärkeä, jos joukkueet ovat. Ja joka tapauksessa Nyt 5 joukkuetta on jo tasapisteissä tällä hetkellä tämän ottelun jälkeen, kun Suomi nousee 6 pisteeseen tämän päivän 2 voitolla. Tsibolis seiskakulmassa, 3 sekuntia aikaa. Ja Eronen torjuu ja Suomi voittaa. 11-7 ottelu on päättynyt. 11-7 Suomi voittaa 4 maalilla Paralympia, hallitsevan Paralympia voittaa Liettua. Joo, siellä valmennusjohto vielä varmistaa, että onhan meteliaan sen verran hallissa, onhan ottelu päättynyt, että voimme lähteä kentälle, ettei sieltä mitään rankkareita enää anneta. Oli hieno peli Suomelta, 2 voittoa tänään, 2 tappiota eilen, 6 pisteessä nyt Liettua, Ruotsi, Belgia ja Suomi ja Slovenia 3 pisteessä ja 1 ottelu Slovenia, Ruotsi kello 20 tässä lohkossa jäljellä. Jos Slovenia sen voittaa, kaikki ovat 6 pisteessä. Jos Ruotsi voittaa lohkon 9 pisteellä. Slovenia tippuu sitten B-sarjaan varmasti, jää pudotuspelien ulkopuolelle. Ja Suomi on hyvin mukana taistelussa Euroopan mestaruudesta. Tästä sitten kaikki seuraamaan hetken kuluttua, reilun 10 minuutin kuluttua toisessa hallissa alkaa naisten ottelu Suomi vastaan Kreikkaa.